Focuswise on video-oppimisratkaisu yritysten prosessien ja työtapojen visualisointiin ja kehittämiseen. Autamme asiakasta muutoksen hallinnassa, turvallisuusriskien minimoinnissa ja työntekijöiden tuottavuuden parantamisessa. Ulkoisten toimijoiden ja uusien työntekijöiden visuaalinen perehdytys vähentää turvallisuusriskejä. Yleiset turvallisuusohjeet videolla esitettynä havainnollistavat riskialttiimmat kohteet. Focuswise-esitykset koostuvat moduuleista. Eri esitystapoja yhdistävä sisältö on kiinnostava ja motivoi oppimaan. Interaktiivisuus osallistaa työntekijän ja mittaa opitun tason. 360 asteen panoraama mahdollistaa autenttisen näkymän sijaintiin, ympäristöön, tilaan ja yksityiskohtiin. Käyttäjä voi kääntää ja tarkentaa näkymää vapaasti esityksen aikana. Focuswise Method -menetelmävideo vähentää työnopastuksen kustannuksia. Se myös varmistaa tuottavat ja turvalliset työtavat visualisoimalla tehtäväkohtaisia ohjeita. Video esittää oikeat toimintatavat myös monikielisessä työympäristössä. Valttina on helppo käytettävyys usealla laitteella, joustavasti ajasta ja paikasta riippumatta. Ammattimaisesti toteutettu videoesitys synnyttää luottamuksen työntekijän, alihankkijan ja yrityksen välillä.